Ohjelmassa seuraa suuri Päkitsin avausoperaatio. Eiköhän tämä on näes laitettu. Se on tällä puolella, mutta tämä on tällä puolella. No, noin. Enpä leikanoittia. Noin. Kasvoin. Jännittävää. Pahvia, kauheasti pahvia. Hei, katsokaapa. Tämmönen hieno, ikään kuin Special Edition 2024. Kelevanneet. Yes. Sitten on tämmöstä. Sitten on tämmöstä. Näin. Sitten on tämmöstä. Noin. Ja. Tadaa. Aha. Tämähän nyt on varsinainen. No eipä sinä hyi. Olipas vaikeaa. Ohoi. Aha. Aha. No niin. No niin. Nyt katon. Nyt kelepaa lähtiä vaikka kunkkura vei. Eikö kelepaa? Joo. Oho, eipä tipu. Oikein tämmönen. Jes. No niin, eipä tässä tämän kummempia tällä kertaa. Palaamme astialle.